tuu huoltaa mun yksi kynsi oikeastaan. Mä tein siis tällaiset uudet kynnet ja mulla katkesi tänään tää mun keskisormi. Sen takia se näyttää nyt tolta. Mä oon viilannut sen, koska siinä oli sellainen terävä kohta. Mut mua jotenkin häiritsee ihan sikana. Mä haluun, että se on semmonen samanlainen kuin noin muut kynnet, joten nyt huolletaan tää. Nyt mä otin ton mun vanhan tipin tosta pois, niin nyt mä vähän viilaan mun kynttä. Mä käytän tällaista kaarevaa viilaa, niin viilaan vähän tätä mun kynttä ja sitten mä laitan tähän uuden tipin. Nyt mä viilaan tämän mun tipin ja palataan sitten sen jälkeen. Nyt mä sain tän viilattua ja nyt mä laitan tähän päällyslakan. Mä käytän tätä Dependin base coatia, niin mä laitan nyt tätä. Nyt mä laitan tätä geelilakkaa, mä laitan pari kerrosta tätä tuohon mun kynnen päälle, niin sit mä pääsen koristelemaan valkoisella lakalla tän. Mullahan loppu sitten akku puhelimesta kesken, niin mä nyt näytän, että mitä mä käytin, kun mä sain nytten tehtyä tän mun kynnen valmiiksi, niin sain nytten huolettua. Mä käytin sit vielä tätä valkoista geeliä tohon mun kynnen niin kuin koristeluksi. Ja sit vielä lopuksi topcoattia laitoin. Ja joo, nytten sain mun kynnet huollettua ja nää on nyt valmiit. Mä tykkään ihan sikana näistä. Mutta joo, kiitos kun katsoit. Moi moi!